Hei, minä olen Juuso. Vastikään 30 vuoden iän kynnyksen ylittänyt mies. Olen aina kuullut naureskelua siitä, että tuossa iässä on todella ruvettava huolehtimaan liikunnasta ja hyvinvoinnista. Olen tähän asti ohittanut sen olan kohautuksella, mutta tänään kaikki muuttui. Kävin nimittäin pölyttyneellä puntarillani ja huomasin etätöissä rohmuamani majokänkkyjen viimein saaneen minut. Asialle oli tehtävä jotain, ja yhteistyökumppanimme Elisa tarjoutui apuun juuri oikealla hetkellä. Elisa on tosiaan siis sponsoroinut tämän videon sekä lähettänyt meille tässä videossa testattavat kellot. En ole ikinä oikein välittänyt liikunnasta. Peruskoulun luistelutunneilla minut ajeltiin lumipenkkaan, vaikkei minulla koskaan ollut edes kiekkoa. Elisan ehdottaessa tätä urheilukelloideaa ja selatessani tuotteen sivua tutusta osoitteesta elisa.fi/kauppa idea iski minuun kuin salama kirkkaalta taivaalta. Aion tehdä elämästäni videopelin. Aion hyödyntää uuden kellon kykyä kerätä dataa liikuntaharjoituksista, terveydestä ja hyvinvoinnista ja suunnitella itselleni systeemin, jossa nuo hyvät elämäntavat muutetaan kokemuspisteiksi, kuten roolipelihahmolla. Tässä kuvamateriaalia Huawei Watch Fit 4 Pro urheilukellon unboxingista. Linkin samaan tuotteeseen löydät videon kuvauksesta. Ensivaikutelma oli oikein hyvä. Kello vaikutti laadukkaalta pakkausta myöten. Huawei on selvästi osannut tuoda vähän semmoista Apple-maista arvokkuutta mukaan. Itse laitteessa on yllättävän mukavan iso näyttö, josta heti huomasi sen olevan jonkinlainen OLED-näyttö. Myös älyominaisuuksia näytti löytyvän heti. Avattuani puhelinsovelluksen Huawein oma terveyssovellus osasi hakea iPhoneini keräämiä terveystietoja. Keskiössä on arkiliikunta, joka näyttää päivätavoitteeksi 270 kilokaloria, treeni, jossa päivätavoite on 25 minuuttia, sekä seisominen, jossa päivätavoite on 12 tuntia. Lisäksi sovellus laskee askelia, jossa päivätavoite on 10 000 askelta. Oikean reunan minävalikko kiinnitti huomioni. Siellä oli kohta omat mitalit, mikä välittömästi kuulosti ihan pleikkarista tutuilta trofeilta, ja niinhän siitä löytyykin valmiita saavutuksia suoritettavaksi. Muun muassa Active Week tarkoitti 5 täydellisen päivän saamista viikossa, sitten oli saavutus 10 000 askeleelle, 100 000 askeleelle ja niin edelleen, sekä juoksu- ja pyöräilymatkoille. Näistä on hyvä lähteä liikkeelle. Toinen sivu, omat saavutukset, laskee kellon kokonaiskäyttöstä, muun muassa askeleita, kokonaiskaloreita, matkaa, suurinta askelmäärää päivän aikana sekä parasta vauhtia ja pisintä juoksua. Omista tiedoista löytyy näiden lisäksi tietoa sydämen sykkeestä, painon muutoksista, unesta sekä jopa henkisestä hyvinvoinnista. Jopa stressitasoista voi tehdä pelin. Nykyaika on mahtavaa. Haastan Penen, kovan Dark Souls-pelien pelaajan, tähän haasteeseen. Se kumman leveli on isompi 2 viikon kuluttua voittaa. Kokemuspisteinä toimii kalorit, joita kello mittaa aktiivisuuteen perustuen normaalin kulutuksen lisäksi. Se toimii hyvänä perusmittarina, koska kaloreita voi kuluttaa kaikenlaisilla liikuntasuorituksilla. Kalorit muuttuvat kokemuspisteiksi ja sitä kautta tasoiksi tämän Runescapeesta tutun taulukon avulla. Eikä siinä vielä kaikki. Roolipelimäiseen tyyliin valitsemme itsellemme aloitusaseen. Vaihtoehtoina on miekka, kilppi ja taikasauva. Jokainen aseista tuo päivän kokemuspisteisiin kertoimen riippuen aseen ominaisuuksista. Kilpi liittyy askelmäärään, taikasauva unen pisteytykseen ja miekka stressin arviointiin. Esimerkiksi taikasauvan valinnalla edellisen yön uniskore kertaa seuraavana päivänä saadut kalorit tähän tyyliin. Höpinät sikseen, on aika laittaa kisa käyntiin. No niin, ja tervetuloa. Meillä on täällä minä, Juuso ja Pene. Moi vaan kaikille. Eli me ollaan tosiaan saatu Penen kanssa Elisalta Huawein tämmöiset urheilukellot, jolla voi seurata aktiivisuutta. Kyllä. Mulla on Huawei Watch Fit 4 Pro ja Penellä oli Huawei Watch GT6. No niin, ja meillä alkaa nyt tästä huomisesta eteenpäin 2 viikon kilpailu siitä, kumpi kehittyy roolipelihahmona enemmän 2 viikossa. Eli kilokalorit muutetaan Rune XP:ksi. Periaatteessa täytyy sanoa, niin. Mun täytyy sanoa, että mä oon hyvin
mä vaan huomattavalla altavastaajalla lähdössä liikenteeseen tässä siltä kantilta, että mä oon siis puolet ensi viikosta niin joko opiskelemassa reissussa tai töissä. Niin, tämä on hyvä tilaisuus sovittaa sitä liikuntaa sinne mukaan, sinne arjen kiireisiin. Toi on tietysti ihan totta, että tuossa on tuo mahdollisuus. Plus mulla on muutama tämmönen, niin kuin, mitä mä tiedän näistä meidän säännöistä, niin mulla on muutama tämmönen ässähihas tähän. Eli me ollaan sovittu, että saa valita yhden aseen tässä alussa ja halutessaan vaihtaa sitä puolessa välissä viikon jälkeen. Joten viikko 1 alkaa huomenna. Minkä sinä aiot valita? Taikasauva, kilpi vai miekka? No, mitä mä vähän alustin tätä mun strategiaa, niin mä oon tosi monena päivänä mä vaan istun autossa, siis monia tunteja autossa tai luokassa. Joten tää mun askelmäärä ei tule olemaan kovin kummonen muutenkaan. Siis mä en luota muutenkaan mun askelmäärää ottaen huomioon, että mä teen töitä kotoa käsiin. Mutta tässä sitten jää tää kysymysmerkki, että okei, pitääkö mä ottaa toi stressitaso vai sitten toi niinku, unien laatu. Niin mä nyt otan tämmösen, mä meinasin ottaa aluksi ton villikortin, ton tai siis ton niin kuin stressitason, mutta mä tajusin, että mä oon nyt ollut vähän viime aikoina silleen niin kuin stressaantunut, kun on niin paljon deadlineja ja muuta vastaavaa, niin mä menen ehkä sillä unella. Mulla on ainakin yksi semmonen yö, milloin mä tiedän, että mä voin nukkua pitkään ja hyvin, aivan varmasti, että se ei tule olemaan yhtään iso ongelma, niin mä menen tällä. Mä all innan nyt tän viikon ainakin tällä taikasauvalla sitten. Pene valitsee taikasauvan. Ja mulla kaikki menee niin hyvin. Minä luotan omaan stressitasoni, varsinkin tänä viikonloppuna, mitä mä oon kattonut sitä lukumäärää, niin aika hyvä ollut. Joten mä valitsen miekan aseeksi ja yritän pitää stressitasoni seuraavan viikon aikana matalalla ja saa sillä tavalla sitä kerrointa. Hyvä, valittiin eri aseet. Kyllä. Sitten vaan... Se olisi ollut huonoa kontsaa, jos meillä olisi ollut sama. Niin, katsotaan ensi kerralla uusiksi, käykö samat valinnat, mutta sitten vain huomisesta eteenpäin liikkumaan ja tavoittelemaan mahdollisimman isoa leveliä aseena. Taikasauva, mulla aseena miekka. Ensimmäinen viikko on lähtenyt käyntiin ja kuten todistitte, Pene valitsi itselleen taikasauvan ja minä miekan. Huaweiin sovelluksessa voi asettaa päivittäisen kaloritavoitteen. Päätin asettaa tavoitteeni siten, että saavutan 2 viikossa level 99 pitämällä stressitasoni maksimissaan 40 pisteessä. Koska level 99 vaatii 13 34 431 XP:tä, asetin tavoitteeni siten, että joka päivä saan 931 kilokaloria, kun 10% hyöty miekasta on huomioitu, eli 846 kilokaloria. Ensimmäisenä päivänä tein aivan kaikkeni. Juoksin 5 kilometrin vakiolenkkini, mitkä alkaa olla aivan maksimi minulle. No oikeastaan turhauttavat 4,98 kilometriä. Tämä ansaitsi minulle 363 aktiivikaloria, mikä on kai ihan hyvä, mutta haasteen kannalta ei riitä vielä mihinkään. Tarvitsin vielä lisää liikuntaa päälle, mutta juokseminen oli poissuljettu vaihtoehto. Päätin siis käydä kävelyllä vielä reilut 2 kilometriä. Viikko alkoi lupaavissa merkeissä, kun lopullinen kilokalorilukema oli 666. Kun tähän laskee mukaan stressitason 32, saadaan päivältä ansaituksi kokemuspisteiksi 785 880, mikä nosti minut kertaheitolla tasolle 70. Viikonloppuna oli enemmänkin aikaa lenkkeilylle tuoreissa lumisissa maisemissa, kun parhaimmillaan kilokaloreita kulutettiin jopa 1025. Sunnuntain päätteeksi level oli noussut jo 87. Oli aika tsekata tilanne Penen kanssa. Puhelimen helvettiin, no niin. 84. Itse asiassa yllättävän hyvä. Mä luulin, että mä olisin nukkunut tosi huonosti siihen nähden, että mä pyörin aika paljon yöllä, mutta ehkä tästä vielä tulee jotakin tästä haasteesta. Wow! Kello on 5:09 ja mä oon ollut tässä siis käytännössä istunut paikallaan 9 tuntia tehdä hommia, niin
enkä käynyt yhtään missään, niin ehkä nyt on aika käydä jossakin hakemassa ruokaa ja kävelyllä ehkäpä. No niin, eka linkki suoritettu. Se oli tommonen reipas 4,5 kilometriä noin, about puolen tuntia. Tää on aika lailla semmonen linkki, mitä mä tykkään vetää, kun ei jaksa olla tuolla ulkona niin pitkään, kun on tekemistä, mitä pitää tehdä perkele. Huhhuh. Kello on nyt 7:20. Mä oon istunut koululla tällä koko päivän. Tee reetopologiaa. Voin sanoa, että no, ei tää nyt hyvältä näytä, mutta ei tää nyt mikään maailman paskin tilanne kuitenkaan ole siihen nähden, että mä en ole oikeastaan ollut muuta kuin koulussa koko päivä. Ei täällä ketään muuta ole, mutta must grind. Wow! Kello on 7:20 ja minä tulin juuri Airbnbihin koulusta syynä. Mulla oli avaimet tänne ja tänne meidän Airbnb tulee muitakin tyyppejä. Mä oon tässä muuten tämmönen hauska cozy nook. Tämmönen wow! Niin. Aika mid-päivä oli kyllä tämän haasteen kannalta. Saa nähdä mitä miten tässä mennään, kun toi Juuso on varmastikin vähän paremmin pystyy tällä viikolla tekemään juttuja. Täytyy sanoa, että ei kyllä itseään niinku yhtään hotsita lähteä tonne pihalle kylmään, pimeään varsinkin kuin pitää tehdä hommia, tai piti tehdä hommia. Niin. Siinä näette Kouvolan kauniita maisemia tässä samalla, kun mä jäpäläppää. Niin. Saa nähdä miten menee, mutta ainakin on tullut tehtyä hommia, jos ei muuta. Harmi, että niistä ei saa pisteitä. No niin, tervetuloa takaisin tsekkaamaan, miten meidän Huawei-urheilukellohaaste täällä menee Peneen kanssa. Viikko on Kyllä. nyt takana. Aktiivinen viikko. No, ainakin viikko. Itse asiassa hyvin aktiivinen viikko, mutta en tiedä, onko ollut tarpeeksi aktiivinen niin kuin tavallaan Huawein mittarilla, terveysmittareilla. Joo, siis mä laskin tavoitteen alun perin, että mä yritän tulla 99-levelliseksi. Ja muutama päivän aikana mä tajusin, että tämä on täysin mahdotonta niin kun päästä 99-levelliseksi. Mutta mun mielestä se on hyvä. Silloin saan parempi kilpailu ja enemmän motivaatiota päästä mahdollisimman korkealle. Ja Toi on kyllä. Ja tietysti tässä täytyy tietää, jos me mennään tällä samalla kaavalla, tällaisella eksponentiilisella kaavalla kuin Runescapen expat, niin 99, sä oot puolessa välissä 99 ja levelillä 92 niin kuin expan puolesta. Eli nyt pitäisi olla 92, niin olisi silleen tähtäämässä siihen täyteen leveli. Mulla oli tosiaan se stressi mun aseena, tai siis miekka oli se mun ase, ja sulla oli taikasauva, koska sä käytit ultasun aseen. Näin on. Onko halua vaihtaa tätä? Oletko nukkunut hyvin tässä? Itse asiassa yllättävänkin hyvin. Mulla oli Mulla oli yksi huono yö tuossa. Se oli perjantai-lauantai välinen yö, kun siis mä menin nukkumaan, niin kuin normaalisti mä menen joskus 11-12 välisenä aikana, mutta mun piti herätä joskus 5, kun piti lähteä ajamaan autoa Helsinkiin myyntitapahtumaan. Niin se oli vähän semmoinen, että huomasin, että hetkinen, nyt ei tullut täydet pointsit tästä. Kuitenkin ei ihan hirveästi jääty miinukselle niin kuin tavallaan tuossa expa-ratingissa suoranaisesti. Mutta mä pohdin tätä, että mä oon nukkunut aika hyvin silleen niin kuin ton kellon mukaan, ja se on suositellut tavallaan, tai siis se on niin kuin olisi ihan hyvä semmoinen baseline, millä lähteä. Että sille ei voisi mennä pieleen. Mutta mä äsken huomasin, kun mä siis katoin tästä, niin tässä näkee siis nämä, niin kuin mitä on viime viikolla mennyt ja näin poispäin, niin mä huomaan, että tää mun päivittäinen stressitaso, siitä huolimatta, että mä oon ollut siis aivan äärimmäisen stressaantunut, on hyvin matala. Oho. Joten mä veikkaan, että mä saisin paremmat pisteet, jos mä valitsisin tälle seuraavalle viikolle ton miekan, mikä sulla on ollut käytössä.
Se nyt nähdään. Kilpailun vuoksi mun pitää nyt aiheuttaa sulle jostakin ylimääräistä stressiä. No ei, hyvä kuulla, että se on ollut alhaalla. Mullakin on ollut semmoinen aika hyvä se, mutta eikä ole yhtään semmoista hirveätä stressipiikkiä, mistä olisi ainakaan mennyt alle yhden se kerroin. Sen mä voin paljastaa. Mutta mä veikkaan, että nyt tätä loppukirjaa varten mä voin ansaita paremmat pisteet valitsemalla kilven. Sen askelien mukaan kertoutuvan. No niin, toi on aika hyvä. Mulla oli monta päivää semmoista, että mä siis ajoin päivässä ihan siis helvetin monta 100 kilometriä, niin se oli silleen, niin kuin askeleet oli aika no-no, että sen mä tiesin heti lähtiessä. Nyt periaatteessa olisi voinut itsekin mennä tuolla, mutta mä huomasin, mä haluan testata tätä stressijuttua, koska mä huomasin, että siellä oli aika hyvät kertoimet luvassa. No niin, joten viikon päästä sitten selviää, kumpi voittaa meidän Huawei-urheilukellohaasteen sponsored by Elisa. Kyllä, ai vitsit, en mä Finaali on käynnissä. Vaihdoin siis miekkani kilpeen. Tein tämän siitä syystä, että suurin osa aktiivisuudestani oli tullut kävelemisestä ja juoksemisesta. Päivinä, jolloin liikuin muutenkin paljon, saisin myös hyvän kertoimen. Tässä on hyvää synergiaa kilpailun kannalta. Suunnitelmani näytti kannattaneen. Minulla oli 2 päivää toisen viikon aikana, jolloin sain maksimikertoimet yli 12 000 askeleella. Nämä myös luonnollisesti olivat ne päivät, jolloin aktiivisuuttakin tuli eniten. Ouluun iskenyt jää ja lumi hidastivat lähes kaikki juoksulenkkini kävelyyn, mutta ainakin näitä tuli päivittäin harrastettua. Parhaimmillaan jopa 2 lenkkiä päivässä, mutta riittikö tämä penen päihittämiseen? Se selviää nyt. Se on toisen viikon ensimmäinen päivä ja tästä kellosta näkee nyt, tässä on nyt tämä stressiasetus, eli mulla on nyt näyttäisi olevan tällä hetkellä 30 toi. Oho, tää on just tätä, kun näyttää niin puhelimella se maaka. Niin 30 toi, eli tästä saisi hyvät kertoimet nyt. Mutta tää katsoo niin koko päivän sitten ton keskiarvon. Musta tuntuu, että se on keskiarvoa. Mutta sen näkee vaan sitten pelkästään niin puhelimesta. Hello Kurre, hello. Mut joo. Wow, let's see what we can do. Okei, eli on keskiviikko, kello on 8:15, menossa käymään Lidlissä. Tää on ensimmäinen kerta, mä poistun mun kämpästä koko päivänä. Sanotaanko näin, että mulla ei hirveän suuri luotto siihen, että mä ehkä voitan Juusoa tässä haasteessa. Mutta ei vaan jotenkin saanut aikaiseksi tehtyä yhtään mitään. Niin. Juu, semmoista se välillä on. Mutta tuleepahan nyt ainakin vähän edes käytyä sen verran, että käy kaupassa, niin pihalla kävelemässä silleesti. Juu. No niin, se on perjantai. Mun puoliso sai mut houkuteltua käymään salilla. Oli hyvä ruveta. Sai vähän ehkä kiinni Juusoa. Mä veikkaan silti, että tää ei tule riittämään, koska mä veikkaan, että Juuso on sanonut sen verran hyötyliikuntaakin jo pelkästään, että se menee jo yli tästä. Mut siitä huolimatta oli ihan hyvä. Hyvin tuli tänään poltettua kaloreita. Jipi. Ja itse asiassa yllättävän hyvin, kun juoksumatolla juoksi, niitä osasi arvioida kuin pitkän matkan juoksi. Et ei mennytkö siis kirjaimellisesti muutamalla 10 metrillä väärin, mikä oli aika mieltä pokkeloimaa. Wow! No niin, tervetuloa seuraani jälleen Pene. Kiitos. 2 viikkoa on ollut nyt meillä Huawein urheilukellot käytössä ja haaste on ollut todella vakavasti otettava. Kumpi on kasvattanut Rune XP:tä enemmän 2 viikon aikana? Näin on. No niin, oliko massiivinen virhe vaihtaa vai oliko se kannattava vaihdos? No,
mä siis mietin tätä, kun mä katoin tätä mun dataa näistä, sillä perusteella, millä meni nämä jaottelut tavalla, että millä saa sitten hyviä modifiereita, että mikä täytyy olla se uniscore, että saa niitä hyviä. Niin mä katsoin tätä mun viikkoa, niin nämä oli ihan hyvä. Tämä oli ihan fine, tiedättekö, semmoinen ihan niinku ok, mutta sitten kun mä katsoin tätä stressitasoa, mä olin hyvin skeptinen tämän suhteen. Mä ajattelin, että tämä tulee olemaan, tiedättekö, aivan hirveätä. Varsinkin mulla oli ollut edellinen viikko, toi univiikko, just semmoinen ihan hullun stressin täyteinen. Niin minun yllätyksekseni tämä mun stressiskore oli siis aivan merkittävästi parempi, joten tämä olisi pitänyt olla mulla heti alusta asti käytössä. No niin, eli teit oikean valinnan siinä. Kyllä, siis tälleen niin kuin lyhyesti tein oikean valinnan. Tuo stressi oli mullakin yllättävän hyvää kuitenkin. Siinä on vaan se asia, että siihen ei, musta tuntuu, että siihen ei itse hirveänä voinut vaikuttaa, muuta kuin että kyllä mä tein aina semmoisen hengitysharjoituksen, minkä se käski tekemään. En tiedä, oliko siitä hyötyä vai haittaa vai miten se toimii siinä, mutta ainakin uskotaan, että siitä on hyötyä, kun se asiantuntijat näin siinä suosittelevat selvästi. Mutta se ajatus mulla, kun mä vaihtoin siihen askeliin, oli se, että kun tuntuu, että kaikki liikunta tuli muutenkin askeleiden kautta, niin mä ajattelin, että ne hyvät päivät, kun kävelee ja juoksee, niin sitten saa myös sen hyvän kertoimen ja sitten mä hyödyn siitä sillä tavalla. Ja Oulussahan tuli ihan hirveä lumi ja jää sitten tässä yhtäkkiä puolessa välissä vähän niin kuin vaikeuttaa tätä meidän haastetta. En tiedä, mikä Tampereella on ollut nyt sää sitten. Täällä on tämmöistä märkää. Täällä on semmoinen märkä marraskuu. Okei, no niin. Molemmat ei ole mitään parhaita lenkkeilyolosuhteita, mutta ei. Tämä haaste on ainakin minua kannustanut. Ja vaikka mun kertoimet ehkä oli huonommat kaiken kaikkiaan tällä kävelyllä, niin mun toinen viikko oli aktiivisempi kuitenkin. Ja sain enemmän XP:tä sitä kautta. Eli ei lopulta sitten harmittanut se vaihdos. Joo. Ja koska mulla oli taas sille, että tästä huomaa, kun oli paljon tekemistä ja joutui olemaan, niin kuin menemään paikasta A paikkaan B, että tuli tehtyä ja kulutettua enemmän silloin. Toki silloin ei ollut energiaa siis itsellä eikä oikeastaan aikaakaan käydä sitten missään niin kuin salilla tai tälleen. Että sen kyllä huomasi sitten, kun kävi salilla, niin se oli se kaikista paras päivä. Yllättäen kaikista paras päivä. Liikunta on kaikista paras, kun haluaa tehdä liikuntaa. Kuka olisi arvannut tämän? Se oli se salaisuus koko ajan. Pitää vaan harrastaa enemmän liikuntaa. Niin, mutta tässä oli sitten se negis mukana, että tämä seuraava viikko, tästä kyllä huokuu se, että edellinen viikko ja sitä edelliset viikot on ollut tosi niin kuin väsyttäviä ja rankkoja, koska siis sanotaan näin, että mä en ole kovin semmosilla odottavaisilla fiiliksillä tästä mun voitosta tämän toisen viikon perusteella. Katsotaanpa. Nyt me voidaan paljastaa kaikki. Eli ensimmäisen, mä en tiedä, onko sä laskenut päivittäisiä leveleitä, mutta tähän alkoi kasvamaan tosi nopeasti alussa. Eka päivänä mä tulin jo 70-levelliseksi. Ja eka viikon jälkeen mä olin 87 levellinen. Mutta sen jälkeen alkoi kasvaa nuo levelit hitaasti. Eli vaan 1 leveli päivässä mulla sen jälkeen. Ja sekin oli vähän grindaamista. Meille nauhoituksen yhteydessä puhuttiin, että minä aion vielä tänään käydä lenkillä, kun mulla jäi yhdestä pienestä matkasta kiinni, että mä olisin saanut vielä yhden viimeisen levelin. Joten mä voin nyt paljastaa sitten, että mun lopullinen leveli on 95. Wow. No, mikä sulla? Kuten sanottu, niin mulla tein eka viikolla siis aika paljon kaikkea tämmöistä reissasin ja kävin Konissa myymässä tavaroita ja tälleen ja kuljettelin niitä tavaroita, olin koulussa. Et siinä oli aika paljon tommoista, että mä olin kodin ulkopuolella, kun mä normaalisti työskentelen siis täysin vaan kotoa käsiin. Ja tämän seuraavan viikon aikana se kyllä sitten huomasi, että oli aivan ei vaan jaksanut tehdä mitään. Mun lopullinen tulos oli siis 2 viikon aikana level 85, eli sä voitit eka viikolla tämän kisan jo suoraan kättelyssä. Damn. No niin, tulokset ovat selvillä, mutta todellisuudessahan me haastettiin tässä itsemme.
kun me kiinnitimme enemmän huomiota tähän aktiivisuuteen. Ja mä sanoisin, että mulla ei ole tullut niinku nyt vaikka syksyn mittaan ihan hirveänä lenkkeiltyä tai harrastettua liikuntaa. Ja tämä oli mulle niinku ihan poikkeuksellinen teho 2 viikkoa. Siis mulla täytyy sanoa, että mulla kävi semmoinen, että joo, kyllä tuli niin kuin, vähän tuli käytyä silloin, kun oli energiaa, mutta mulla jäi siis kauhean morkki siitä, että mä en vaan siis jaksanut tehdä mitään. Tämä oli niinku, mä tuli paskempi fiilis vaan siitä, että mä näin ne kaikki dataat siellä ja mä olin silleen, ei, mä en ole tehnyt mitään, mun pitäisi tehdä jotain, ja sitten mä olin silleen, mä en vaan jaksa. No. Mutta toisaalta niin ainakin mä oon pysynyt suhteellisen aikataulussa nyt, kun mulla on ollut kello. Et siinä on ollut semmoinen positiivinen puoli kyllä. Ja sen mä huomasin kanssa, mikä on mielenkiintoista. Mulla on siis ollut aktiivisuus tämmöisiä älykelloja aikaisemmin. Niin tää mun kello, niin sen aikana, kun mulla on ollut tää, mä en ole ladannut tätä kertaakaan ja tässä on vieläkin akkua jäljellä. Joo, se on kyllä ollut. Siis mulla oli semmoinen vanha urheilukello aikaisemmin, jota piti ladata niinku joka päivä, vähän niin kuin joskus jopa kesken päivän. Ja sitten niinku se jää sitten käyttämättä, kun se on koko ajan akku loppu. Niin joo, ei ole tarvinnut kyllä, kun tuntuu, että ehkä kerran viikossa lataa sen täyteen ja siinä se. Mutta se mä huomasin niin kuin, tosi hyvä tai niin kuin mielenkiintoisena yllätyksenä kanssa, että mä siis kyllä mittasin tällä, kun mä kävin lenkillä silloin, kun alkoi tämä haaste ja oli vielä silleen, niin kuin, hyvät kelit ja oli vielä semmoista elämän energiaa siinä alussa. Niin tavallaan, että se toimi oikein mainiosti siinä, mutta mitä isompi yllätys oli sitten, että kun kävi juoksumatolla juoksemassa, kun täälläkin oli aivan täyttä räntää ja tiedätkö, jäätä vaan tämä maa, niin se aika hyvin niin kuin, pystyi siitäkin arvioimaan sen juoksun tai niin kuin, juostun matkan puhtaasti vaan sillä, että sä oot paikallaan, mikä oli mun mielestä tosi mielenkiintoista. Että se ei ollut jollakin muutamilla 10 metreillä oli vaan niinku eroa. Oho, tosi hyvä. Se on kans, no mä kävin ulkona ihan kävelemässä ja se näyttää sitten GPSn perusteella sen kartan, että sekin on mielenkiintoista nähdä, että missä kohti on vaikka ollut mikäkin vauhti ja muuta. Paljon dataa. Niin. Data on, se on kiva kerätä itselle ja tehdä siitä johtopäätöksiä. Ja tykkäsin tosi paljon tätä verrata runea XP:hen ja kerätä leveleitä ja kisailla. Jep. Kiitos haasteesta. Kiitos kaikille, jotka seurasitte meidän kisailua täällä. Kyllä. Ja kiitos yhteistyökumppanille Elisalle myös. Varmasti näiden meidän Huawei-kellojen linkit löytyy tuolta videon kuvauksesta. Kyllä. Joten palataan taas aiheeseen ensi viikolla. Vai mitä me aina sanotaan näissä videoissa. Joskus palataan aiheeseen, kun näette meidät ensi kerran. Nähdään ensi kerralla. Heipä hei! Kyllä, näin nähdään. Moi moi!